Joo, sehän on torstaakin ja sielläpä sitä istun koirapuistossa ja GoPro on tosiaan myyty ja muonantaina hankin uuden kameran. Ja tästä seuraava pätkä mikä tullut, niin se on sitten hyppää sitten uuteen kameraan. Ja... No niin, sepä on maanantaita ja nyt mennään uudella kameralla. GoPro on hävitetty. Ehkä se on, että vittu kun joutuu yhdellä kädellä nyt vittu veivoamaan, saatana. Niin vaihtelu virkistää ja ehkä sinä sitten jää kaipumaan. Ehkä zoomia on kaivannut ja sitten näyttö. Nyt tuossa näkyy tästä nyt mitään kuvaa ja semmosia hommia. Ja tämä ei kuvua sitten niin laajasti. GoProssa on kyllä välillä vittumana se, että jos ei halua jotta tiettyjä asioita näkyvä, niin se kuvua vittu, kun se kuvua niin saatana laajasti, että... Ja pitää se nyt muistaa, että joka kerta tosiaan kun kameran vaihtaa, niin siellähän alkaa erilainen ulina. Ulina, että ei. Mutta kun minä olen edelleen sitä mieltä, että tänne YouTube on sama vaikka kuvua persereijällä nämä videot, että mulle on sinällä sama itselle, että mikä siinä on, mutta nyt hajin vaan semmoista vaihtelua. Mutta hajinpa nyt vaihtelua vähän, että kun kyllästyttää ja ehkä semmoista, ehkä sitten sop semmoista uutta, itekin sop ehkä semmoista uutta innostusta tuossa, kun eri kameralla kuvaisi. Full HD kuvahan tämä tekee ja tämä on digikamera. Pariin saa euro digikamera ja tän nyt on tarjouksessa. Ostin sitten pois. Ja minä sitä Canoniakin mietin, mutta minä nyt mulla kun on Canoni ollut. Yksi Canoni on ollut ja ja nyt mennään tällä ja sillä sipuli. Olipa se sitten jonkun mielestä paskata, niin tällä nyt mennään. Se ei tule vaihtumaan. Vaihtumaan saatana, kun minä sen ostan. Mutta mitäs minun piti sanoa? Nyt on menossa Kallen kirpparille. Minä vein tavarata. Minä olin sinne tuossa viime viikollakin vein kaikkea vitu tavarata. Kaikkea paskaa myynti, vittu panahia, näppäimistä ja hiiriä ja tämmösiä, niin viime viikollakin vielä 100 tienasin vaan rahaa sieltä. Tätä näin pois päin! Tänne hurraat tän takapihalle. Kallen kirppiksen takapihalle. Ei minä niin merkkiuskollinen niin kuin jotkut kuulee, että minä Aatolle on merkkiuskollinen. Ei minä merkkiuskollinen ole sillä, kun minä ajelen nytti Opelilla. Uralsilla Opelilla, niin... Ei minä nyt hirveen merkkiuskollinen kuitenkaan oo. Siellä vien kato kaikkea, sieltä vien kaikkea paskaa myyntiin. Siinä on näyttö, 4 €. Siitä löytyisi kelaa. 4 €. Apun huippu kelaa. Tällä kun veivaan. Siinä olisi kengät. Jos kunnon akkojen kengät. Katsokkipa tässä. Nuo jalakka ja ei kun tanssimaan ripaskaa saatu. Haavikki on siinä. Vähän on kalastushammat tiennyt, niin mä nyt aina vituisin myyvän tuon haavikki vittu. Saatana on vituttavan lähtee Kallan, kun kaikki vehkeet hajios on muuta paskaa päälle. Kili. No ei tästä nyt yhdellä kellä tule hevon vittu, vaikka minä laitan nyt kameran kiinni. Joo, täällä on minun pöytä ja siinäkin on Jack & Jonesin ihan uudet varkut.
14 euroa. Niitä on kerran pitänyt vielä, en tykännyt. Siinä on naisten laukku, tuommoinen hollintuoppi ja siinä on kaksi uistinta, uusia hiiriokkeilaat. Vittu, laukku. Tiellähän on vaikka mitä. Tuossa on tuommoiset vitu hienot tarjot. Näillä pystyy niinku tarjoilemaan kaikki. Mä tarjoilen tällä aamupalaa. Tuommoisia. Siinä on palaa peliä. Vittu, vatu, passi. Tiellä on vaikka mitä astiota. Vanhaa joku. Nämähän on melkein uusia. 8 euroa koko luota. Naisten saappa. Tuossakin on ihan uudet näistä sappat. Tuossa on 15. Tuohon pitää muuten hinta vaihtu. 15. Vähän liian kallis. Ei näitä osta. Tuohon laitetaan nyt vaikka 9 euroa nuille. Ja nuo saappat on 6 euroa. Nää luokki pois vitosella laitteja. Tuossa on kanssa 10 saappat akkoja. Nuillekin minä puhutan vähän hintaa. Siinä on naisten nahkatakki. 6. 20. Siinä on kanssa kaaluspaita. Suokki aika uusi kaaluspaita. En ole pitänyt paljon vittu vaikka mitään juttuja ja tämmösiä. Tällaista vaan bisnestä tehdään vittu. Tiedän, on sitten kallankirjoituksen pelihuono. Tiellä on Nintendo ja Super Nintendo soptilla pellolla ja Kallelta saa sitten peliä listan tulee, että mitä peliä teillä haluaa hankata. Se minä yksi päivä jättää Mario-peliä. Mario-peliä tuossa kootiin. Tänne voi tulla viettämään aikaa ja juo vaikka ESC siihen. Pelata pelejä. Mitäs kautta? Ei mitään, toimistohommia tee. Toimistohommia. Kyllä, kyllä. Ja sinä vaan kuvailet. Minä kuvailen vähän. Rentona. Vähän kuvailen nyt. No niin, hyvä. Minä tuota pelihuonettakin näytin tuossa. Joo, hieno homma, kiitoksia. Sopi onnet. Kerro perheelle. No niin, tiellä mennään. Black Gangsta on siinä ja Black Gangsta huo. Tahva tullaa tuolla takana sitten. Black Gangsta rupesi siihen kusajalle muina miehiin. Tuolla se tahva meni. Eivätkö tähän päivään muuta? Kummosempia on, että saattahan siellä jotkut taas kitistä, mutta eipä sille maha mitään. Silloinkin oli kitilöitä, kun vaihdettiin videokamerasta GoProhon, niin se oli hirveä juttu, kun kuva oli liian laaja ja plää, mutta eipä se haettu, mutta niinpä se on. Mutta se nyt on YouTubessa tuttua, että se nyt on ihan sama vaikka vittu, kun tuntas kuvausryhmä kuvaamo, niin silti sille joku kitissä. Kuva on vittu Yasser Arafatin pallikarvan muotoinen. Miksi? Miksi kuva on Yasser Arafatin pallikarvan muotoinen?